sali on tyhjillä, kello on vähän yli 10. Itse vikas lämmöt tässä menossa ja vinopenkki Smithissä tehdään nyt alkuun, kun yksin treenaamassa. Niin pystyy tekemään kuitenkin loppuun asti versus vapaa-painoilla turvallisesti. Hyvä, kun tuosta on LPG-biitsi tuosta takana. Ranta vielä tyhjillä, jos tuo puoleen päivän mennessä on tullut täyteen. Tei siinä. Sitten laitetaan lisää romuja. Laitetaan reenaa. Enkä mennyt suoraan salilta tonne treenin jälkeen Muscle Beachille, vaikka rinta olikin kovassa pumpissa. Ja en saanut kaveria ja salillakaan ei ollut kettää. Siivoja oli siinä alkuun, kun oli vähän fillaria. Alkulämmöksen tutun vajaa kympi, niin naissiivo oli siellä ja se oli ihan hyvä, ettei sitten kvarnari ollut siellä esimerkiksi auttamassa, koska sitten olisi voinut jäädä toi sali luuttamatta. No joo. Eli vinopenkki otettiin pikkus normaali, no aika normaali kulma, tuolla mä yleensä teen. Joskus otan yhden jyrkempään, mulla on tuolla lankku tuolla välissä, tuollainen välimuja, muoto, niin ihan hyvä. Smithissä tosiaan tänään alkutreeni rinta mulla on vahva, siihen rinnalle toimii tuommoiset raskaammat setit, niin mentiin sitten raskaampiin painoihin ja ihan hyvä kontrolli sai tehtyä, koko ajan rinnalla pysyi hyvin toi veto ja iltareenissä otetaan sitten pitempää sarjaa tumpuille, niin tää oli hermostollisesti raskaampi reeni, vähän lyhkäsempää, niin siihen pudotus. Sitten ennen oli ottanut yhden suoran sarjan tuolla 90, millä äsken tein, ja pudotus siis 60. Tein restpausili sitten restpausilla otin vielä muutaman toista siihen päälle, kun tuntui niin pirun hyvältä tehdä. Et se oli vinopenkki Smithissä eka liike rinnalle. Sitten tehtiin käsipainopenkkiä. Se oli raskaammasta sarjasta 41. Aikaisemmassa sarjassa 3,5 tuntui, että oltiin muistaakseni 8 ja painoi ihan perkeleesti, mutta sitten mä vähän psyykkasin itteeni siinä, että jumalauta, vähän heiluttelin paikkoja, niin vähän hermostoa heräämään siihen ja ihan kivasti noin liikku sitten loppujen lopuksi, että mikä siinä nyt on, oliko jotain, ainakin 6 tuli ja hyvällä kontrollilla tehtynä. Siihen sitten miltei suoraan putkeen 3,5. Sponsored by Jeff Watkins. Sillä sitten melkein suoraan putkeet. Paita otettiin pois välissä vaan ja jatkettiin. Nää on pitempi sarja noilla päätyä asti kanssa. Ja tuo käsipainopenkki on kyllä kiva liike. Normipenkki mä oon nyt koettanut tehdä, mutta ei osannut kaveria varmistelemaan, niin eikä sitä itsekseen, en mä uskalla sitä oikein tehdä, että siinä kun jää alle, niin se on vähän semmoinen. Ja sitten limput laitetaan aina paikoilta ja niin kuin siellä tekstissä näkyy, koskee kaikkia. Rinta viimeisteltiin sitten Laissella vinopenkiltä, aika tavallisella jyrkkyydellä. Tämä oli kovimmasta sarjasta yksi sisää, jo sarja 20, nyt noin 2,5, olisiko ollut joku 8. Kasi tai miten se nyt olikaan. Sitten otin siihen pudotuksen 17 puokkeihin. Rinta oli siinä. Sitten tosiaan kun tuplatreeni, niin tuossa tuli rinnalle yksi liike enemmän mitä normaalisti, mutta otin sitten loppuun vähän olkapäitä. Että saa pikkusen kulutusta tuohonkin reeniin. Ja vipareita tein ihan tuohon pystypenkkiin nojaten ja eka otin 6 kiloa pitkän sarjan, heti perä 8 kiloa, sitten oli 10 kiloa siltä vimppa. Sitten tuohon ns. Niinku mekaaninen pudotus, niin että otettiin pienien tukeen, no vähän otettiin alaselkää siihen avuksi. Tuntui toimia, olkapäät on ihan hyvässä turvassa. No ei siinä, nyt valmistaudutaan iltatreeniin, käsiä.